Morris, hei, stop, älä scrolla. Nyt tulee todella tärkeää asiaa. Todella hyvä asia. Eli semmonen niin, että Pro Discus yhteistyössä We4U kanssa järjestää hyvän tekeväisyyskilpailun Seppälänkankaalla 5. päivä huhtikuuta. Ja We4U tukee vakavasti sekä parantamattomasti sairaita ja nuoria, eli tosi tärkeä asia. Ja tää ei ole PDGA-kisa. Tänne voi tulla ilman lisenssiä pelaamaan ja pitää hauskaa tämän lajin parissa, mitä me rakastetaan, ja tehdä samalla hyvää. Voi vitsi, hei. Mikä se parempaa? Tää on semmoinen jännä kisa. Tää on hyvän tekeväisyyskisa. Ja kaikki maksut menee suoraan We4U tilille, mikä auttaa parantumattomasti sairaita ja nuoria ihmisiä, mikä on hyvä asia. Ja kilpailumaksu tässä on niinku 5 € - 50 €. Saa ihan itse päättää, että paljon siitä maksaa. Että tosiaan tämä kisa järjestetään, toistan vielä itseeni, 5.4. Seppälänkankaalla. Ja ne on flex-lähdöillä. Eli sieltä saa valita semmoisen sopivan, mikä sopii itselle se lähtöaika. Ja ottaa kaverit mukaan. Ilman muuta kaverit mukaan. Mitä enempi, se enempi hyvää on tiedossa. Ja sit siellä on bonuksena semmonen, että siellä on Top Disc on paikalla myymässä kiekkoja. Ja luultavasti epäilisin, että kaikkea muutakin lajiin liittyvää tavaraa. Eli kannattaa mennä katsoa vaikka väki uusiksi kesäksi. Ja hei, mikä se mahtavampaa, kun aloittaa vitsi oma kesäkausi tekemällä hyvää. Ja kyseisessä hyvän tekeväisyyskisassa toimii TD:nä Marko Saarinen, joka on tehnyt todella hienoa työtä. Et jos on lisäkysymyksiä, voi laittaa tännekin. Vastaan parhaani mukaan. Ja mutta voi olla myös suoraan hänen yhteydessä Marko Saarinen. Ja ei mitään muuta kuin oikeasti kaikki mukaan vaan. Kaikki, menkää ilmoittautunut jo Metrixissä. Mä laitan tähän vielä linkin suoraan sinne. Tai yritän laittaa ja lupaa mitään. Mut menkää. Tehkää hyvää nauttiassanne lajista, mitä rakastatte. Ei mun varmaan oikein mitään muuta ole sanottavaa tästä, mutta menkää, ilmoittautukaa, olkaa mukana tekemässä hyvää ja McFrozen kiittää, kumartaa jo etukäteen. Tätä varten tätä tehdään. Hyvää mieltä, hyvää spirittiä, hyvää tekemistä ja nauttimista lajissa. Ei mitään, kaikille oikein mukavaa ja ihanaa kesän odotusta, että päästään vihreälle niitylle heittämään kiekkoa ja nauttimaan. Jes, sitä ollaan odotettu. Mutta ei kai muuta. Menkää katsomaan We4U sivustoa, tutustumaan siihen. Ja tulkaa mukaan. Seppälänkankaalle 5.4. Flex startti. Ja osallistumaksu on 5-50 €. Ihan miten vaan
itse kykenette. 5 euroa on iso asia jo. Kun se menee hyvään tarkoitukseen, niin se on iso asia. Kiitos ja pysykää mukana.